Löytyy niitäkin, joo. Nyt sitten alta pois. Nyt mä en ole kuvat. Tää lähtee käsin vääntämään. Ehkä. Aiku vasara. Eikö tää on naula? En viitti sitä heittää tohon maahan. Thanks. Oho! Miten se nyt tohon meni? Vai menikö se hyvin? Eikö se ole hyvä? Hyvä. Täydellinen. Täydellinen, nonni. Ei siinä kuule paljon, kun sit siellä on ne omenapuut ja toi, eikä ne nyt on niin nopoluukaan ne. Joo, se on pakko. Ei tossa nyt liikaa tota tilaa oo. Ei, hyvin kaadettu. Täydellisesti sanoisin mä. Joo. Mut just niinku päinvastaiseen suuntaan. Joo, joo. Haluan kaataa. No, mullehan kävi tässä silloin. Huhtikuun puolellahan se oli, kun kävi pieni vahinko, yksi koivu meni talon kattoon. Itse asiassa just tänään, kun mainitsin, että olet tullut kaataa, niin joku puhui, että oli just kattonut se joo. Meidän myyjä. Joo, mutta sitten sanoi, että tossakin niinku hattuu pois yrittäjälle, kun kyllä kaikille käy aina no, välillä jotain, niin sitten uskaltaa just julkaista sen. Että... No siis, minä olen sitä mieltä, että jaettu tieto ei ole menetetty tieto, mutta kuten joku kyllä ajattelee, mutta... Jos sillä pystyy ehkä se jonkun muun ihmisen vahingon, niin kyllä. Silloin se on onnistunut. Ja joku oli siellä kommentoinut, että joo, että se on siitä kiinni, kun tekee yksin, mutta kun sille ei aina ole väliä, että onko siellä vaikka
esim. Ilmailualalla, että vaikka sulla on 3 hengen miehistö, joo, niin silti tulee lento-onnettomuus. Ja hölmöilyn takia. Niin. Jep. Koska siinä alkaa olemaan se, että jos siinä on joku tekijä muuttuu, on väsymykset ynnä muut, niin sit vaan tiedostetaan niitä ja tehdään tosi tyhmiä juttuja, joka johtaa loppujen lopuksi johonkin onnettomuuteen. Mut se nyt oli hyvä, että siinä ei ainakaan kukaan kuollu. Mitä noikin aina tehtää joku vahinko? Niin. Todella hyvä, että jos vaan selkä menee jumia, on köysi päällä. Kyllä, kyllä. Ja tosta joku kattohommatkin muut, niin koska sä tiedät milloin sieltä, vaikka siellä olisi minkälaiset mekanismit, paljaat ynnä muut, mutta sit siihen vaan yhtäkkiä astut jotenkin huonosti johonkin ja sit mennään.